Pyrkii syöttämään Fapsille, mutta tuon syötön katkaisee Cortes! René Rujolle, mutta rauta soi. Tämä levypallo jälleen käsiin. Kokko vauhdilla koria kohti, koittaa vielä. Ja kyllä onnistuu, tämä on Kokko kontaktin jälkeen. Pelastaa pallon vielä kentän rajojen sisäpuolelta ja sen jälkeen tullaan jälleen Lightfishin. Jalka on kyllä liikkuvainen ja käsi on... Ei ole kovinkaan fiksu menetelmä melkein missään tilanteessa kuin Iversonin. Hieno väliin tulee Hinteniltä Hinten. Päätyn asti! Hintonen pelaa pallon Hovlandille. Hovland lähtee korille, mutta... Heinonen harhauttaa lommia tieltään, ei pääse heittämään, mutta Aikun antaa ihan kivan sieltä niskan takaa. Jaha, nyt sitten jo nautiskellaan. Joko löytyy heitto, ja löytyyhän se skieltä. Antti Kanervo. Wow, Mikko. Toro jälleen, ei onnistu nostamaan ensimmäiselle, pääsee yrittämään uudestaan, mutta siihen saa Eero Linnanmaa käsiä väliin. Läksi ja kapioisi maahan, Max Pesseli kriistää, ja Max Pesseli donkkaa. Nokia pal... Heinonen, Henttonen, ohittaa Woodin, lähteä hakemaan siinä kovaa suoritusta, mutta sieltä tulee myös